Ei ole ketään kaveria. Kukakohan voisi olla mun kaveri? Miksi mun piti muuttaa koulusta pois tänne? No, kyllä tästäkin voi olla jossakin. Varo vähän. Ei, sorry. Anteeksi itse, onko sä uusi oppilas? Joo. Tuu hengaa meidän kanssa. Ai, sorry. Mä oon niinku vähän kömpelä. Okei, voimme tulla seuraamaan. Ja ota mun laukku. No, okei, mä voin ottaa. Älä jyrsi sitä. Okei. Tiedätkö mitä? No, me saadaan uusia sen. Ja pissisiankin. Eikö se ole kiihku? Joo. Muuta. Pistetäänkö muita sitten? Muita pikkusia. Joo, tietty. Missä se mun laukku on? Tuossa. No, tossa. Hei, älä tuu niin. Älä siitä välitä nyt. Se on kiva. Ai mäkö kiva, sä et tunne mua. Sorry. Mut kaikkihan on niin kivoja. Joo. Niin onkin. Sori, voiko se olla meidän kanssa? Joo. Vai? Tää? Se hulkas meidät ton takia. Blim blom, blim blom. Mene sisälle. Huomenta oppilaat. Huomenta opettaja. Nyt on matikan koe. Siis olisi, mutta se on peruttu. Nytten menette vain syömään ja sitten kotiin ja sitten 4 viikkoa koulua. Onneksi olkoon. Siis onneksi olkoon, että ei ollut koulua vihdoin. Koska menen sairaslomalle. Heippa! Pois tieltä. Pois. Jee, sairasloma! Mitä vittua opekki alkaa? Varokaa. Niin, varokaa. Ruokailun jälkeen Nea ja teidän uusi oppilas, eli Pauliina, olivat yksin ulkona, koska muut ei ole vielä syöneetkään. Ja nyt tässä tapahtuu jotakin.
mitä tehtäis? En mä tiedä. Mut sä näytät ihan tutulta. Ai jaa. Kyllä säkin näytät. Nea. Pauliina. Mitä? Hitsiä. Mitä mä laisin mun parhaan kaverin takas? Miksi muutit kouluun? En mä vaan tiedä. Mä muutin, niin seks mun piti vaihtaa kouluun. Oikeesti? Niin ihanaa löytää paras kaveri. Psst. Mitä? Ei kantti olla niitten pistiksen kanssa. Ai kenen? Helmi ja sateenkaari. Ei kantti. Ne on hirveä pistiksiä. Ne haluaa sit mukaan joukkoon. No miksi hitsissä? En mä tiedä. Ne haluaa aina ottaa uusimpia niitten mukaan, että koko koulu vaan valittaisi niistä. Mä tajuun. Niin, ja ne on tosi tyhmiä ja ne on säälittäviä pissiksi. Ne Heidi ja sateenkaari. Kato sun taakse. Mitä vitsiä se sanoo meitä ääliöiksi, tyhmiksi kakaroiksi? Ite oot kakara, me pois. Pauliina on meidän. Mennään Astarille. Okei, mennään vaan. Näkeekö kukaan? Ei hyvä. Oot ilkeä. No, ite oot hajaa. Siitä sai.